Yes. No niin, myytinmurskausaika lähtee liikkeelle. Eli tekoälystä. Tästä nyt pari Ylen uutista viimeiseltä parilta viikolta. Eli tekoäly ja algoritmit on niin kuin tämmöinen, vähän liikaa esille ja vähän liian tälleen niin kuin pelottelutekijänä. On tietysti myöskin positiivisesti, ja kuten näkyy, että algoritmi uhkaa demokratiaa, samalla se pelastaa niin kuin syövästä ja näin. Että mikä tietysti on ihan totta, että se on työkalu, ihan niin kuin leipäveitsikin, sillä voi leikata leipää ja muita asioita, että se niin kuin on sitten käyttäjästä kiinni. Että eihän tässä nyt sen ihmeempää, mutta sen niin kuin näkee, että tekoäly, algoritmit ja koneoppiminen on semmoisia termejä, joita nyt tykätään viljellä otsikoihin, vaikkei ihan aina siellä olekaan. Tulee sitten kaikkea muuta. Tässä itse asiassa Yle julkaisi, tässä Ylellähän on ollut jo pitkään käytössä tämmöinen voittorobotti, joka siis tekee automaattisesti urheiluuutisia. Eli ei enää tarvitse urheilutoimittaja kirjoittamaan, että Kalpa johtaa 2-1, vaan tämä robotti tekee sitä. Ne julkaisi lähdekoodin, eli se on semmoinen, mitä voi käydä katselemassa. Se kyllä sielläkin jollain tavalla, niin kuin tavallaan sitä sumeaa logiikkaa, niin kuin 90-luvulla puhuttiin, niin sellaista siellä on. Mutta ei se nyt sen niin kuin maagisempaa, että sieltä löytyy lähdekoodista, löytyy niitä lauseenpätkiä, joita sitten voittorobotti yhdistelee tietyissä tilanteissa, kun sille syötetään tietoa pelien kulusta. Varmaan jos nyt ajattelet, että mitä paha algoritmi tekee, niin varmaan nyt viime hetkellä pinnalla nyt on ollut Cambridge Analytica-niminen firma, jossa nyt lähinnä oikeastaan ollut muusta kysyä kuin, että he nyt saivat käsiinsä valtavasti Facebook-käyttäjien tietoja periaatteessa ihan laillisesti, mutta he sitten käyttivät niitä niin kuin Facebookin käyttöehtojen vastaisesti muuhunkin, ja siitä nyt sitten iso selkkaus käynnissä. Mutta sielläkin tietysti se pohjallahan on se, että kun sulla on 50 miljoonan ihmisen tiedot, sosiaalinen verkosto ja kaikki ne tiedot niistä tykkäämisistä ja mitä kaikkea siellä onkaan, niin yritä siinä nyt ihmisvoimin parsia siitä irti, että kenelle kannattaa lähettää vaalimainos. Se niin kuin ei onnistu. Niin siinä juuri se, että annetaan se data sitten, tai no ei se niin helppoa ole, että annetaan vaan, mutta se käytännössä sitten rakennetaan sitä tekoälyalgoritmeja, joilla sitten koitetaan muskata sieltä mahdollisimman hyvin niitä kohdehenkilöitä, joille kannattaa kohdistaa viestintää. Että siitähän siinä on kyse. Eli tekoäly ei ollut tulevaisuudessa, tämä on ihan niin kuin vakiokammaa, sitä firmat tekee koko ajan. Markkinoinnissa ollaan jo oltu aika pitkään täällä, että nyt tietysti, mutta se, että mitä se nyt tekee esimerkiksi opetussektorilla, niin se on ihan uutta. Ja nämä palvelut, ja siis se, niin kuin mikä ero tässä nyt on niin kuin 5 vuodessa tapahtunut, että 10 vuotta, 5 vuotta sitten, se, että rupeat rakentamaan tekoälykkiä, käitä palasia sun omaan tuotteeseen tai palveluun, vaatii aika paljon infraa ja osaamista ja muuta. Nykyään nyt sitten niitä löytyy ikään kuin kaupan hyllyltä. Eli jos rakennat vaikka mobiilisovellusta, niin voit suoraan kytkeä IBM Watsonin siihen ja saat tekoälypalveluita. Se kuulostaa hirveän hienolta, ei vau, hei, minun softani oppii. Oikeastaan kyse on vaikka siitä, siis katsoa, että mitä nyt IBM Watson nyt tarjoaa tämmöisiä valmiina palveluja. Ne on siis semmoisia tiettyjä asioita, mitä nyt tekoälyn avulla on saatu tehtyä. Esimerkiksi puheentunnistus tekstiksi tai merkitysten analysointi tekstistä, eli puhutaan natural language processing. Eli kun annetaan vapaamuotoisia lauseita, niin osataan päätellä, että mitä siinä suunnilleen, kuka yrittää sanoa, kuka haluaa tehdä ja mitä, jolloin voidaan sitten päätellä, että kun ja sitten nyt on tietysti, jos teillä on näitä äänijohdettavia laitteita, Alexaa tai muita, niin kun sille sanoo, että kysytään, että mikä on päivän sää, niin siellähän se tekoäly rouskuttaa, että okei, tunnistaa nämä sanat ja okei, todennäköisesti tässä kysyttiin nyt, että säätä tältä päivältä, hyvä, haetaan se tieto ja toimitetaan, ja kaikki toimii suhteellisen järkevästi silloin, kun se ymmärtää. Mutta tämä on tavallaan se, tämä on niinku tavallaan se juttu, että tämmöisiä asioita saa kaupan hyllyltä. Tämmöisiä sä voit tilata 2 kiloa tekoälyä, kiitos, haluan kuvan tunnistuksen, jotta niinku, kun otetaan vaikka valokuvia mun appiksella, niin mä saan sen rajapinnan kautta tiedon, että mitä siinä kuvassa oli. Saan kuvailevia sanoja. Hyvä juttu, siinä se onnistuu. Mutta
kauppahyllyltä ei saa sitä, että hei, meillä on oppilaita, jos me haluttaisiin jotenkin paremmin niin kuin saada selville, miten meidän oppiminen tapahtuu. Sellaista te ette saa kauppahyllyltä millään. Toki te saatte edelleen sitä pilvikapasiteettia, te saatte sitä niin kuin laskentatehoa varsin halvalla, mutta se vaatii sen, että sit se pitää oikeasti lähteä rakentamaan, ja se ei ole mitenkään niin kuin nopea semmoinen suoraviivainen prosessi, että kytketään vaan meidän tietokannat kiinni tonne, ja sitten se Watson pulauttaa ulos jotain, vaan se niin kuin vaatii vähän muuta raakaa työtä itse asiassa. Ja siis yksi asia, mikä olisi hirveän hyvä myöskin siinä sitten lauantaina aikana tehdä, niin tehdä semmoinen selkeä määritelmä siitä, että mitä se tekoäly on. Koska tällaisia näkyy, tämäkin oli. Tämä oli siis uusimmassa Microbitissä, tämä onko sen toiseksi uusin tässä vaiheessa. Tämä nyt on, niin kuin kolumnissa sitten tuli. Eli hyvä opettaja, ja sitten joku algoritmi totesi, että hän oli huono opettaja. Mutta sitten niin taas, mikä oli ihan hyvää harrastusta teille kaikille, että käydään vähän katsoa lähteitä, mistä siinä on kyse. Eli tämä juttu on tapahtunut vuonna 2012, eli se nyt oli ihan tuore juttu. Mutta siis siinä on se tosi, eli opettaja häntä pidettiin hyvän opettajana, mutta hän sitten sai niin sanotusti fudut. Mutta siis se, lopulta kun kaivetaan, niin mikä se on, niin siis lopultahan kyse oli siitä, että siis kyseisessä osavaltiossa opettajan suoriutumista arvioidaan niin sanotulla value added periaatteella, eli se, että kuinka paljon hän, eli siis, ja tämä on nimenomaan nyt niin kuin, siis se, mitä Suomessakin tehdään, että kuinka paljon, eli ei katsota, että pärjääkö oppilaat testeissä, vaan kuinka paljon oppijoiden osaaminen on kasvanut yhden vuoden aikana. Eli aika silleen yksilöllistä oppimista. Eli siis niin kuin se, että death by algorithm, joo, mutta oikeasti kyse on ihan vain, että tämä on ihan vain niin kuin arviointikriteeri siellä, että tälleen me arvioidaan meidän kouluja ja opettajia. Ja niin, ja jos ei nyt sitten oppilaat sitten tiettynä vuonna pärjänneetkään hyvin, niin sitten se sanoo, että tässä opettaja ei ole tuonut lisäarvoa tähän oppimisprosessiin. Aika raaka peli, mutta ei tässä mitään tekoälyllä ole kyse. Tämä on ihan vain julkishallinnon sääntö, että tälleen tehdään. Mutta siitä saa kivan uutisen silti. Okei, hei! Aktivoiva harjoitus. No niin, mennään opetussektorille. Kuka näistä on paras oppilas? Onko vähän vaikea? Ehkä se on. Joo. Ei ollut dataa. Okei. Yksinkertaisesti on tilannetta. Okei. Kuka on nyt paras oppilas? Ehkä niin otetaan joku mielkeämpi kysymys. Ketä tulisi seuraavaksi tukea? Siinä on 5 oppilasta ja siinä on niillä joku arvosana. Okei. Tuossa voi ehkä niin opettaja tehdä päätelmää, ehkä, että kenen kanssa voisi ehkä vähän jutella. Okei, tämä on niin kuin hyvin yksinkertaista. Okei, ruvetaan lisäämään. Ketäs seuraava? Kukas nyt kaipaa eniten opettajan apua? Laitetaan tänne vähän näitä. Olisi nyt vielä voi vähän päätellä jotain. Otetaan avuksi semmoinen ihmeellinen keksintö kuin tilastotiede. Lasketaan keskiarvo. Hei, okei. Tämä nyt vähän ehkä nopeuttaa sen. No niin, eli tuossa nyt vähän sitten näkee. Okei, keskiarvo, okei. Eli siis tavallaan tästä me lähdetään, että kun meillä on dataa, joka ei nyt sille intuitiivisen helposti aukea, että okei, mitä tässä onkaan, niin sitten me voidaan ottaa jotain tunnuslukuja sieltä ulos. Vaihdetaan vähän jonkin hankalampaa. Tuossa olisi vertaispalvelu ja itsearviointi, asteikko 4-10 vaikkapa, tälleen fiktiivistä dataa. Kukas nyt on se, joka tarvitsee tässä apua? Siinä taas niin hetki ehkä tarvii miettiä. Okei. Voi alkaa visualisoida tämä. Wow, uusi tekniikka, esitysgrafiikkaa. Tai siis graafeja. No niin, nyt siellä nähdään, että siellä niin kuin Benjaminille ei kauhean vahvasti mene, mutta sitten täällä taas niin kuin on toi Cecilia tuossa, että se niin kuin juuri tälleen, hän mielestään hän osaa kaiken, mutta sitten tavallaan vertaispalautteen perusteella ei. Et siinäkin olisi tavallaan joku, johon ehkä opettaja voisi jollain tavalla puuttua. Mutta eikö niin, että tilanne muuttuu monimutkaiseksi? Okei, sitten ruvetaan saattaa lisää dataa sinne niin, että nyt sen paikka. Tuntiaktiivisuutta, läsnäoloa ja vertauspalat, itsearviointia ja muuta dataa. Okei, kukas nyt täällä sitten on se, mihin opettajan tulisi nyt puuttua? Alkaa mennä vähän hankalaksi. Sitten me voidaan ruveta ottaa sieltä lisää taas niin kuin dataa ulos. Tuossa nyt on sitten itsearviointi, vertaisarviointi ja tuntiaktiivisuus sitten pallon kokonaan. Siinä nyt on jotain. Ja nyt tuosta nyt ei välttämättä saa kauhean paljon auki, mutta sitten jos me paljataan jotain muita metriikkaa sinne, katsotaan, niin sitten yhtäkkiä se alkaakin näkyä, että hei, tuolla onkin tuommoisia kiinnostavia, tuolla on joku tämmöinen, joka on niinku koko ajan paikalla eikä ikinä tee yhtään mitään, ja hän mielestä on, että hän on niinku tosi huono.
niin se niinku, niinku nähdään, että sieltä se niinku poikkeaa tästä muusta porukasta. Tuolla sitten noin hyperaktiiviset, jotka niinku pärjää ihan itsekseen. Ja sitten on tämä yksi henkilö, joka ei ole paikalla kauhean usein. Että mikäköhän siinä on? Mitä, onko se ongelmia perheessä vai mikä tilanne siinä on? Mutta tavallaan se, että millä perusteella valitaan? Että niinku, sä sit näet sä eri asioita. Ja tavallaan, että kun sitä dataa on enemmän ja enemmän, niin mitä sieltä sitten lopulta valikoidaan? Tai mikä niin kuin on kiinnostavaa, muuttuu aika niin kuin hankalaksi ongelmaksi. Ja sitten jos valitaan väärä metriikka, niin sit annetaan potkuja hyville opettajille, niin kuin USA:ssa käy, tai miten se sitten meneekään. Mutta tämä on semmoinen, mihin siis sinänsä tekoäly voi tarjota jotain, että kun sille antaa tämmöisen valtavan datamäärän, niin se pystyy sieltä tunnistamaan. Ja sitä nyt ei ole siis sinänsä sen kummempaa periaatteessa kuin ihan tilastotiedettä. Ihan niin kuin normaalia niin kuin, no niin, me psykologit tiedetään tilastotiedettä, sillä on käyttöä. Mutta ihan normaalia niin kuin klusterointia tai mitä se nyt tehdäänkään. Sieltä saadaan irti, että okei, täällä on tämmöisiä erilaisia oppijaryhmiä. Niitä ehkä kannattaa vähän niin kuin miettiä, että minkä näköistä interventio heille tekee. Et toki sitten erinäköisellä tekoälyalgoritmilla päästään sitten tekemään vähän monimutkaisempiakin, voidaan sieltä niin kuin saada irti kiinnostavia juttuja. Mutta lopultahan tätähän se on se luokanopettajan tai opettajankin tehtävä, koska sulla on tässä tämä porukka edessä. Ja sä oot niiden kanssa sitten tunteja tai vuosia tai miten se meneekään. Ja väittäisin, että harva opettaja ehkä vaan katsoo tenttituloksen perusteella, että jaha, Petteri, sieltä tulepas juttelemaan nyt, vaan että se niin kuin siihen niin kuin opettajan siihen prosessiin, jolla hän päättää, että mitä hän tekee seuraavaksi, ketä hän auttaa, kuka pärjää itsekseen, niin se, siihen niin kuin tulee se kaikki. Siis siellä on kaikki se elekieli ja kaikki, mitä siellä luokassa tapahtuu ja muu sellainen. Eli sitä, sanoisin, että sitä datamäärää on ihan valtavasti ja se on siellä sen opettajan pään sisällä semmoinen intuitiivinen prosessi, että mitä mä seuraavaksi teen. Mä nyt väittäisin tälleen maallikkona heittäisin, että siis se tekoäly on siis se vastine sille, että saadaan kone tekemään jollain tavalla intuitiivisia päätelmiä. Koska jos pystyy, tavallaan jos opettaja näkee, että okei, että jos niin kuin pystyy niin kuin sanomaan, että tässä tilanteessa, kun tietty oppilas tekee jo noin, niin silloin minä teen näin. Niin silloin se voidaan koodata niin kuin ihan vaan niin kuin ohjelmaan periaatteessa toimintasääntönä. Tässä tilanteessa tehdään näin. Mutta silloin, kun se on semmoinen intuitiivinen, että okei, että nyt niin kuin tuntuu siltä, että nyt mun pitää mennä juttelemaan tuon oppilaan kanssa, niin se on niin kuin se, jotenkin niin kuin vastaavaa hyötyä voisi ehkä löytää sieltä tekoälykkäästä prosessista. Ehkä. Ja mä sanon, että löytyy. Mutta että se olisi niin kuin se, minne mä jotenkin niin kuin sijoittaisin nyt nämä, että kun tekoäly tekee päätöksiä ja johtopäätöksiä, niin se niin kuin tuolla tavalla mä sen laittaisin. Todetaan nyt sitten se, että siis sitä datahan tulee, että jos otetaan tuommoinen nykyaikainen lentokoneen moottori, niin siinä ainakin jollain valmistajalla, siellä on 5000 sensoria jo siinä moottorissa, ja en muista, kenen valmistajan voin kaivaa se, jos kiinnostaa, mutta siis se yksi moottori tuottaa siis 10 gigabittiä dataa sekunnissa. Ja sitten mietitään, että se tekee 10 tunnin lennon tuonne Aasiaan, niin se ei niin kuin lähetä sitä kaikkea dataa niin kuin serverille jonnekin. Niin me tiedetään, että se nettiyhteys siellä lentokoneessa on pikkasen heikko. Niin tavallaan, ja siis kun se on pelkästään se yksi moottori. Ja siis nämä on niin kuin oikeasti hyödyllisiä, koska, no etenkin lentokone on hyvä esimerkki, koska me halutaan huoltaa sen moottori ennen kuin se menee rikki. Eikä se jälkeen, kun se menee rikki. Se on paljon halvempaa tehdä niin kuin etukäteen. Ja mutta et se, että kuinka siinä, kun ne tämmöistä dataa tulee, siis se on riittääkö sitten petatavut siihen, että paljonko sitä dataa tulee per lentomatka, niin ei sitä kukaan niin kuin ihminen rupea sitten parsiin lävitse niin kuin rullaamaan kännykällä, että onpas paljon nollia ykkösiä muuten, vaan että kyllä siinä tarvitaan jotain. Ja siitähän lopulta on siis kyse niin Internet of Thingsissa siitä, että meillä on sensorit, jotka tuottaa dataa, ja ne tuottaa sitä valtavia määriä, jolloin sitten puhutaan big datasta, sitä dataa tulee paljon ja koko ajan, jolloin haasteena on se, että kuinka sä prosessoit sen. Semmoinen vähän tuoreempi termi, jota näkee myöskin nykyään, on se edge computing, mikä niin kuin tässä on, koska siihen oikeasti siellä lentokoneessa pitää olla joku prosessori, joka se
tiivistää tästä 10 gigasta per sekunti jonkun järkevän talteen, joka sitten voidaan niin kuin lennon jälkeen prosessoida sitten ja päätellä sieltä, että okei, nyt siellä on, voidaan päätellä, että tämä kenties on menossa rikki, otetaan huolto. Ja tietysti se, millä se päätellään, että tämä on menossa rikki, tietenkin siitä, että kun meillä on sensoridataa aikaisemmista moottoreista ja siellä moottori on mennyt rikki, me voidaan katsoa sitten, että okei, että tämmöiset poikkeamat ennustaa, että siellä sitten tapahtuu jotain, mitä me ei haluta, jolloin me voidaan myöhemmin siihen reagoida. Eli on koulutettu se tekoäly tunnistamaan ne piirteet sieltä. Ja kun sitä dataa on tämmöinen määrä, niin se ei niin kuin ihmisellä kauhean hyvin onnistu. Ja tavallaan se ihminen ei ole kauhean hyvä sille tekemään intuitiivisia päättelyitä semmoista bittimassasta, että se on tehdä intuitiivisia päättelyitä niin kuin luonnollisessa tilanteessa ollaan muiden ihmisten kanssa. Ja täällä tietysti, niin kuin, täällähän se, niin kuin se isot rahat ihan oikeasti liikkuu siis tekoälyn kehittämisessä, koska se, että jos me saadaan estettyä yksikin tuommoinen moottoririkko niin kuin mannerten välisellä lennolla, niin siis se säästöhän on satoja tuhansia. Siellä, että nämä on sillä tavalla ihan keskeisen tärkeitä. Sillat on toinen hyvä esimerkki nykyään, kun siltoja tehdään, niin kyllä se betonirakenne on täynnä sensoreita, jotka välittää sitä tietoa sitten, jotta me tiedetään, tai siis no tuossa joku ylikkävelysilta taisi just pari viikkoa sitten vuosissa taas kupsahtaa, että siellä, että miten ne menee. Mutta ehkä se intuitiivinen tietokonekin tekee virheitä. Tuossa, että se taisi olla ihan vaan rakennusvirhe. Okei. Onpas tekstipainotteinen. No, mutta hei, mä vähän mietin, koska tässä nämä termistö käytetään kovin monella tavalla, niin vähän koitin näitä avata. Ja niin kuin tekoälystä sanon vaan sen, että jos joku sanoo, että me tehdään tekoäly, niin se ei vielä tarkoita kauhean paljon mitään, koska se on vähän sama kuin sanoa, että me tehdään webbiä tai me tehdään opetusta. Et pitäisi niin kuin vähän enemmän tietää. Et se on hyvin yleinen termi. Ja hei, semmoinen myöskin pohdittavaksi nyt tässä illan aikana ja huomiseksi, mikä se oikein suomennos on, koska tekoäly, myöskin vaihtoehtona keinoäly ja tukiäly on heitetty peliin. Ja koska sanoilla on merkitystä, koska se millä sanalla me sitä kutsutaan, vaikuttaa siihen, miten me siihen suhtaudutaan. Suomessa kutsutaan tietokonetta tietokoneeksi eikä laskukoneeksi. Se väittäisi, että se on vaikuttanut siihen, miten tässä maassa suhtaudutaan tietotekniikkaan. Tämmöisiä termeihin varmaan törmäät eri suunnissa. Koneoppiminen tarkoittaa siis sitä, että opetetaan se kone jollain menetelmillä datasta tekemään jotain johtopäätöksiä. Mutta tämäkin on vielä hyvin yleistä, koska niitä algoritmeja on siis, niin kuin Timokin on tehnyt 30 vuotta, siis niitä on niin kuin kymmeniä, ellei satoja erilaisia tapoja, jotka sitten, ja ne riippuu eri tilanteissa tarvitaan erilaisia. Ei ole sille, että tämä on se paras, jota käytetään kaikkea, vaan ne menee eri tilanteisiin. Sitten tämä on semmoinen mun niin kuin inhokkitermi, tämä syvä oppiminen, että se niin kuin voi hyvää päivää. Okei, käytännössä kaikki, että se on jotenkin semmoinen, jes, mitä syvä oppimista, deep learning, se on varmasti tosi hyvä juttu. Oikeasti se, niin kuin 70-luvulta asti se nyt kaikki koneoppiminen on ollut syvä oppimista, että se ei oikeasti tarkoita mitään. Jos joku käyttää sitä sanoa, niin se on semmoista markkinointihypeä. Okei, algoritmi, sanotaan vaan hassuna anekdoottina, siis sitä tietysti nykyään se on jotenkin pelottava juttu, mutta periaatteessa on, että tehdään joku juttu, mutta hauska knoppi, että Al-Khwarizmi on se henkilö, joka toi muun muassa arabilaiset numerot länsimaihin, niin hänen nimestään siis tuo algoritmikin on niin kuin johdettu. Okei. Analytiikka-sanaa kanssa käytetään, silläkin on nykyään semmoista vähän niin kuin yli, että se niin kuin periaatteessa se on ne periaatteet, että miten analysoidaan tietoa, mutta nykyään sillä tarkoitetaan sitä, että okei, että meillä on jotain tekoälyä, joka murskaa sitä meidän dataa ja saa sieltä jotain fiksua ulos. Eli sekin on vähän sille ehkä niin kuin vähän liikaa ladattu siihen. Robottisanahan tulee sitten tsekin kielestä robotta, joka tarkoittaa orjaa. Nykyään se siis tietenkin tarkoittaa sitä, että meillä on, että se on jonkinnäköinen tietokoneen ohjaama juttu, joko fyysinen robotti tai softarobotti, joka tekee jotain asioita automaattisesti. Ja tavallaan se yleensä, kun puhutaan robotiikasta, niin aika iso osa niistä hyödyllistä asioista, mitä nyt yhteiskunnassa robotiikalla tehdään, niin se varmaan menee sinne ohjelmistorobottien puolelle. Että tehdään niitä automatisoitua päättelyä ja pyöritetään sitä niitä rutiinipäätöksentekoa, missä ihmiset sitten voi väsyneenä tehdä virheitä.
Eli ei pidä ajatella, että tämä tarkoittaa sitä, että se on joku neliraajainen metallihyökytys, joka plompsuttelee ympäriinsä, vaan se ihan oikeasti se on se niin, no teknisesti nekin algoritmit, jotka päättää, mitä Facebook-feedissä näkyy, niin siis sehän on ohjelmistorobotti, joka sitä tekee siellä. Joo, okei. Okay. Internet of Things, Big Data tuli ja Edge Computing tuli jo käsitelty. No, tuossa nyt on noin perusterminologia nyt suunnilleen niin kuin käytynä läpi. Mutta joo, siis tavallaan tämä on sillä tavalla tietysti kiinnostavaa, siis se, että kun se kone oppii jotain, niin kyllähän siinäkin tietenkin tavallaan neitä mallinnetaan tietyllä tavalla siitä, miten ihmiset tai eläimetkin asioita oppii. Että ne niin kun tietyllä tavalla ne saa kokemuksia ja sitten niitä koulutetaan, että meni oikein, meni väärin. Mä luulen, että Harrilla on hyviä esimerkkejä noista, että miten, millaiseen koirakouluun ne algoritmit laitetaan, jotta ne oppii pelaamaan tai tekemään jotain muutakin. Yes. Mutta hei, jos tämä tuntuu vaikealta, niin ei niin kun ette ole ainoita. Tämänkin mä poimin ihan tuoreesta lehdestä. En nyt laittanut koko nimeä, voitte hakea, niin kuin viittinyt turhaan mustamaalata, mutta henkilö, joka esittäytyy ministeriöiden tekoälyasiantuntijana, hän on tällaisen lauserykelmän kirjoittanut sinne. Miten minä sen muotoilisin, että se jotenkin on oikein? Eli niin kuin sanoin, siis se syvä oppiminen, siellä nyt on niitä piilokerroksia, ja se nyt käytännössä kaikki on nykyään syvä oppimista. Ja sitten natural language processing on yksi sovellusala, mihin tekoälyä käytetään. Että tavallaan se on jotenkin niin kuin surullista se, että kuinka tuossa menee niin kuin sopat ja vellit sekaisin niin kuin asiantuntijan itse kirjoittamassa asiantuntijapuheenvuorossa, joka julkaistaan paperilehdessä. Niin kuin. Tuolla tavalla sen muoto, että koneoppimisessa tekoäly oppii sille annetusta datasta. Se oli sama lause kuin tuossa alkuperäisessäkin. Syväoppimisessa on useampia piilokerroksia. Käytännössä nykyisin kaikki koneoppiminen on syväoppimista. Kuvantunnistus, natural language processing ja muut sovellusalueet ovat kaikki syväoppimista tietyillä alakohtaisilla toteutustavoilla. Ei. Joo, siis tavallaan se on tavallaan tämä tiimityön tulevaisuus, että mitä ammattilaisena sinun pitää osata, kun sinun tiimissä on tekoäly. Tuossa nyt Honkelakin Timo mainitsi siitä, että lääkärikin, siinä on se tekoälykäs algoritmi, joka paljon paremmin tunnistaa röntgenkuvasta syövän kuin ihminen ikinä pystyy, tai siis ihminen keskimäärin pystyy. Niin että siinä tulee erilainen rooli sille. Siis kun tekoäly käytetään johonkin tiettyyn käyttötarkoitukseen, niin sitten koneoppimisen avulla siitä datasta pystytään jollain tavalla luokittelemaan tai ryhmittelemään asioita ja tekemään prediktiivistä, että siis ennustamaan jotain. Ja tässä nyt on ihan Wikipediasta raaasti kopioitu kasa tämmöisiä algoritmeja, joilla nyt muun muassa tekoälyä voidaan pyörittää. Ja siellä nyt mainitaan muun muassa artificial neural networks ja deep learning ja reinforcement learning ja kaiken näköisiä muita geneettisiä algoritmeja. Siis näitä on paljon. Ne toimii matemaattisesti eri tavalla. Eli käytännössä jos haluaa näitä kehittämään, niin silloin kannattaa satsata matikkaan ja niin kuin matriisilaskentaan ja tämän tyyppiseen osaamiseen. Ja tietysti se, että sitten kun rupeaa, jos niin kuin data scientistina jossain oppilaitoksessa rupeaa nyt sitä tietomassoja murskaamaan, niin jonkinnäköistä ymmärrystä pitäisi olla tietysti, että mikä näistä soveltuu siihen dataan, joka sulla on, ja mikä on se tavoite, mitä sä haluat saada sieltä irti, koska jos se tehdään jotain aikasarja-analyysiä versus jotain staattista, niin eri algoritmit toimii siellä järkevästi. Ei siinä ole eri. Tekoäly käytännössä tarkoittaa sitä, että koneoppimisella koulutetaan se algoritmi jollain tavalla siitä datasta tekemään juttuja. Yes. Joo, että tavallaan ne algoritmit muuttuu monimutkaisemmiksi. Tässä on siis esimerkki, mä tuossa viime viikolla leikin yhdellä kirjastolla, jolla tunnistetaan numeroita. Tämä on siis käytännössä semmoista 70-luvun tekoälyä, ja se toimii ihan hyvin. Tuossa on nyt se deep learning niin kuin piilokerros. Eli tämä oli semmoinen juttu, jolla siis voi kouluttaa tekoälyn tunnistamaan numeroita. Ne on tuommoisia käsin piirrettyjä numeroita. Tämä on semmoinen standardikirjasto, semmoinen 10 000 numeroa. Ja tärkeintä on se, että ne on myöskin labeloitu, eli siinä tiedossa löytyy, että mikä on se oikea vastaus. Ja siis tämä siis oikeasti, se on semmoinen parikymmentä riviä pyyttoni, tämä on aika semmoinen simppeli juttu. Mutta periaatteessa siis tuosta noin jokainen noista, vaan syötetään numero kerrallaan, jokainen noista pikseleistä saa arvon 0-1. Niin kuin sen mukaan, että onko se valkoinen vai kirkas. Eli tämä nyt on vähän tiivistetty, mutta sekäskerroksessa on siis 784
neuronia, koska tämä nyt on, tämä on niin kuin neuroniverkko. Mutta ne on siis, eli tänne tulee se arvo, ja sitten ne syöttää, sitten ne on kaikki kytkettynä jollain painokertoimilla seuraavaan kerrokseen, ja mahdollisesti seuraavaan kerrokseen. Kaikki on kytketty kaikki, ja sitten lopulta täällä viimeisessä on sitten 0-9 niin kuin lopputulokset. Ja tavoite on se, että kun tänne syötetään ton näköinen tieto, niin blok, ihan vaan matriisilaskulla. Täällä näin sitten tässä tapauksessa vitonen saa suunnilleen arvon lähellä 1 ja muut saa arvon lähellä 0, jolloin silloin tämä algoritmi on sitä mieltä, että nyt se on aika suurella todennäköisellä 5. Ja se, miten se käytännössä tehdään, on se, että ladataan, mä siis tein tässä näin testejä niin kuin erilaisilla, mulla oli 7 piilokerrosta, se on niin syvää oppimista, että sillä perhana saa työpaikankin jo, no ei oikeasti. Ja sitten täällä oli yksi, jossa ei ollut piilokerroksia lainkaan, että siinä oli vaan suoraan, niin kuin, ei ollut mitään muuta kuin 724 neuronia kytkettynä 10. Katson, että osaako se siinä tehdä jotain. Ja tuossa nyt näkyy vähän, että minkä näköisillä sarjoilla mä ajoin sinne sisään, että minne se suunnilleen pääsee. Ja niin kuin tässä niin kuin jotenkin näkee, että ei se niin kuin syvä oppiminen versus epäsyvä oppiminen, ei se nyt ole vaan, että mä vaan rakennan erinäköisen tästä. Hyvin pitkälti niin kuin mietitty samalla tavalla kuin miten niin kuin ihmisen näkö aivokeskus toimii, eli sinne tulee sitä niin kuin fotonien perusteella tulee niin kuin valoinformaatiota, sitten siellä yhdessä kerroksessa ruvetaan tunnistamaan, että okei, tuossa on niin kuin ääriviivoja, ja sitten seuraavassa kerroksessa ruvetaan niitä yhdistelemään. Eli tavallaan niin kuin ajatus tässäkin voisi olla, että eka kerros ehkä tunnistaa vaaka- ja pystyviivoja, seuraava voi tunnistaa, että hei, tässä on niin kuin jonkinnäköinen niin kuin rengas tai muuta tällaista, ja sitten se tulisi. Mutta käytännössä kun tuon kouluttaa, niin siis kun katsoo, että mitä nämä painokertoimet on, mitä nämä neuronit, mitä nämä nuoret täällä nyt tekee, niin ei siellä ole mitään semmoista niin selkeää. Se on aika epämääräistä mössyä, mitä ne tekee, mutta ne toimii. Mutta joo, siis käytännössä tämä menee silleen, että rakennetaan tuommoinen muistirakenne, laitetaan nämä painokertoimet kaikki sattuman varaisiksi, ja sitten sille syötetään vaikka tuosta noin vaikka 10 numeroa sisään. Vup, ja se antaa sieltä jotain. Se tietysti antaa ihan mössöä. Tai siihen ei tiedä. Se antaa, niin kuin, että no, ehkä näitä kaikkia. Mutta sitten tärkeä juttu on, että sille opetetaan. Sitten sille sanotaan, että hei, mä annan sulle 5, tämä oli 5, tai siis jos mä otan vaikka 10 numeroa, että nämä oli nämä. Ja sitten vaan ihan matriisilaskulla lasketaan, että mikä olisi se korjausfunktio, millä tavalla näitä pitäisi muuttaa, jotta ne olisi lähempänä oikeita. Ja sitten takaisin propagoidaan tänne näin, muutetaan niitä painokertoimia. Sitten laitetaan seuraavat 10 numeroa sisään, se onkin yhtäkkiä jo parempi. Käytännössä siis miten nyt katselin, niin se, että mä ajan vaan 10 numeroa sisään tuonne, niin se heti antaa niin kuin 80% osumisen. Eli mä kerron sille 10 numeroa ja kerrotaan sille, että muuta painokertoimia tämän mukaan. Niin se ei se tunnista 80% numeroista oikein, mikä on niin kuin ihan ok tulos. Niin mä oikeasti sillä annan tavallaan 10 ja sitten se on siinä. Tietysti se ei ole vielä käyttökelpoinen. Meidän jos ajatellaan, että postissa vaikka automaattisesti skannataan postinumerot, niin 80% ei ihan riitä. Siinä menee aika paljon pakettia väärälle puolelle Suomeen. Et se pitää saada jonnekin, niin kuin, se pitää saada korkeammaksi. Mutta tavallaan niin kuin tässä, siis mä ihan mielenkiinnosta lähdin kokeilemaan eri juttuja, että mihin mä nyt pääsen kun näillä ajaa. Niin paras tulos itse asiassa tuli, tuossa oli tuon koe tuommoinen, että siinä välissä oli vain 4 euroa, niin se itse asiassa tiivistyi aika kapeaksi, ja sitten laini 10, sekin niin kuin tuotti jotain. Mutta että paras tulos nyt tuli tuommoisella, että siinä on 2 piilokerrosta. Mutta niin kuin, ei ole mitään semmoista, että voisi suoraan niin kuin päältä päin nähdä, että hei, tämä kannattaa muuten tehdä tolla tavalla, vaan että okei, valitsin nyt algoritmikseni siis niin kuin Artificial Neural Networksin, mutta sitten tavallaan se on niin kuin optimointi, että millä tavalla tätä koulutetaan ja mikä tuo rakenne on, niin se ei ole mitenkään itsestään selvää. Ja se, niin kuin tässä menee aika ja vaivaa, kun tämmöistä tehdään, ja se on aika simppeli juttu sitten loppujen lopuksi. Ja katsotaan nyt, maailmanennätys tällä hetkellä tuosta aineistosta on 99,79, eli 10 000 kirjoitetusta merkin aineistosta 21 menee väärin. Ja siellä on muun muassa tämmöisiä numeroita siinä aineistossa. Ja siinä on, niin kuin, siinä voi ihmisellä joka pikkusen vaikeuksia miettiä, että mitäköhän noi niin oikeasti on. Että se, että se ei pääse 100%, on ehkä ihan ymmärrettävää. Joo, mutta se, että jolla sitten päästä tuohon 99-79, niin se ei enää ollut tuommoinen perus, tuommoinen 70-luvun Artificial Neural Network Backpropagation ja Deep Learning, vaan siellä nyt oli sitten kehittyneempää matikkaa ja muuta siellä välissä, jotta sinne päästään. Mutta siis tavallaan, siis tietysti yksi sellainen juttu, mikä esimerkiksi tässä on vikana, koska tämä aina sanoo, että joku näistä se on. Eli jos sille syöttää ihan vaan mössöä, siis jonkun
valkoisen kuvan tai jotain niin kuin random mössöä, niin sen sitten sanoo, että hei, tämä on mun seiska. Eikö se ole hyvä? Saanko sen palkinnon? Mutta tämä on semmoista koirakoulua, että se niin kuin, tää, niin kuin antaa tuloksen, niin sitten sanotaan so, meni väärin, korjaa. Ja sitten kun meni oikein, niin sillä tavalla tämä oppii. Ei, tää nyt tietysti, ja siis tietysti tämä koko ajatushan on, niin kuin perustuu tavallaan siihen, että miten me kuvitellaan, että aivot eläimillä toimii, että millä tavalla ne niin kuin neuronien väliset yhteydet vahvenee ja heikkenee sen mukaan, että mikä toimii, mikä ei. Niin, että samahan tässä on simuloitu, mutta toihan on ihan puhdasta siis matriisilaskuahan tuo, mitä tuolla tehdään. Mainitsin vielä yhden asian, kun tuossa tulee, te olette ehkä nähnyt jonkin verran, että välillä tulee uutisia, että tekoäly tekee jotain, tekee maalauksia. Se on opetettu tekemään pikassomaista maalausta ja muuta tällaista. Tuossa nyt on esimerkki, että siellä on se tekoäly opetettu, sillä on opetettu, miltä Pokemonit näyttää, niin sitten osaa generoida uusia Pokemoneja. Sekään ei ole niin kuin taikaa. Eli oikein lopulta kyse on siitä, että siinä on samanlainen koulutusprosessi pohjalla. Onko se sitten neural networkia vai miten se on, mutta sillä niin kuin koulutetaan tietyllä tavalla esimerkiksi, että koulutetaan se neuroverkko tunnistamaan valokuvassa, että onko tämä vaikka Picasson maalaus vai ei. Eli meillä on tieto, sinne syötetään satoja maalauksia ja on labelit, että se on tai ei ole. Ja sitten se hiljaksi oppii, että okei, Picasson maalaukset näyttää tältä. Joten, sitten kun me halutaan generoida uutta sellaista, niin sitten me tehdäänkin näin, että me rakennetaan toinen neuroverkko tähän väliin, jolle annetaan sattumanvaraista syötettä ja sanotaan, että tee sille jotain, no se tekee sille jotain. Ja sitten se kuva annetaan tälle alun perin koulutetulle ja sitten se sanoo, että hei, näytä sitä Picassolta. Ei näytä, korjaa. Ja sitten päivittää niitä sisäisiä painotuksiaan ja tuottaa uutta ja annetaan sen tehdä se 2 miljoonaa kertaa, niin sitten se rupeaa tuottaa Picasson näköisiä. Koska se niin kuin treenaa itse siihen, että tämä toinen algoritmi sanoo, että okei, nyt näyttää Picassolta. Ja sitten se tulee yllättäen tosi psykedeellisiä, mutta tavallaan niin kuin tyylillisesti Picassomaiseksi tunnistettavia juttuja. Ja sillä tavalla tekoäly saadaan tuottamaan Bachin musiikkia tai tietyn taiteilijan maalaustekniikkaa tai Pokemoneja tai mitä se sitten onkaan. Et sielläkään ei niin kuin tämän enempää taidetta ole, koska se onhan tämä niin kuin hidas, tavallaan niin kuin hidas prosessi, mutta kun tietokone pystyy tekemään näitä niin kuin laskuja niin kuin 1 000 000 sekunnissa, niin ei se montaa päivää mene, että se on oppinut sen jutun, kun annetaan vaan sillä pilvessä niin kuin servereiden rouskuttaa. Et se tavallaan ehkä tekee sitä vähän semmoista taianomaista, että wow, että se tekee tollastakin, mut kun koneet on nopeita, niin ne pääsee noihin kiinni, pääsee tommosiin tuloksiin. Mä sanon vielä pari asiaa, että tavallaan niin kuin siis se, näistä varmaan Harrikin puhuu sitten, mutta siis se pahin ongelmahan tässä tekoälyssä on se, että kun se koulutetaan jollain datalla, niin se, että mitä dataa sille annetaan, on hirveän tärkeää. Rekrytointiprosessissa, jos sillä annetaan tieto sitten, että miten meidän firmassa on tähän mennessä rekrytoitu ihmisiä, niin jos siellä rekrytoijat ovat tehneet päätöksiä, ovat esimerkiksi antaneet etnisen taustan tai sukupuolen tai iän vaikuttaa päätöksiinsä, ja se tekoäly koulutetaan sillä datalla, niin se on ihan tasa yhtä rasisti paskia, niin se tekoäly sen jälkeen. Anteeksi, kielenkäyttö, mutta niin että eli se. Ja siis se oikeasti, kun sitä koulutetaan, niin se ei ole ihan niin helppoa. Se, että päästään ihan oikeasti tosi hyvin tuloksiin, niin se vaatii paljon hiomista. Ja siellä voidaan tehdä mokia niin kuin molempiin suuntiin. Se data voi näyttää, tai tulokset voi näyttää paremmilta kuin oikeasti onkaan. Tulee overfittiä tai muuta sellaista. Että sinne vaaditaan sitä tilastollista osaamista. Ja mikä mun mielestä tärkeää, että sinne aina tarvitaan se, niin kuin se alakohtainen ymmärrys. Että ei voi vaan niin kuin ulkoista jollekin tekoälyfirmalle, että hei, analysoikaa meidän oppilaitoksen datat ja kertokaa, mitä pitäisi tehdä. Koska ne ei voi tietää, että mitä sen datan taustalla on ja mikä kaikki siihen voi liittyä. Että siihen aina tarvitaan sen saman alueen ymmärrystä. Eli siellä kyllä riittää ihmiselle töitä. Ei se helppoa työtä ole, mutta se on ihan arvokasta työtä. Okei, hei, puhutaan etiikasta huomenna lisää, mutta tavallaan niin juuri tähän, että kun tekoäly alkaa tekee päätöksiä, jotka liittyy meidän elämään tai vaikuttaa meidän elämään, niin miten se pitäisi tehdä oikein, niin palataan niihin myöhemmin. Okei. Okay. Mennään syömään. Alright. Mut hei, hyvä. Mulla jäi jotain käytävää läpi huomisaamullekin. Tähän väliin lounasta.